Ai. Se on syyskuu, toinen maajoukkueleiri ees. Tervetuloa mukaan. Ollaan tosiaan tultu Vuokattiin jälleen kerran. Ei todellakaan tulla pääsee helpolla tällä viikolla. Tiukkoja settejä edessä, varsinkin kirsikkana kakun päällä sitten viikonloppuna Aatelin reiskisat. 9 päivän setti olisi tarkoitus vetää ja katsotaan miten me tän herran kanssa tästä selvitään. Hei. Turva väli hei. Poika Oh, sori, hei. No, mene sä sieltä, niin mä menen täällä. Come on! Me lähdetään Lappiin, mies meni poikki poikana klubbiin. Tässä on nyt kaikki tarvittava naisfaneille. Elikkä Heikki hyvännäköistä naista. Ottakaa ystävät. Kun tulee Vuokattiin, niin aina näkee ensimmäisenä ton miehen. Se vaan vähän niinku kuuluu tähän hommaan. Mä tulin Lepistö kyydissä ja Tultiin peräkanaa. hyvä peisi oli tänään. Tänään oli Imu. Vuorinen kattonut formuloita. Ei mitään, mä heräsin 8.30, en ollut pakannut ollenkaan. Pakkasin vartissa, se on aamupala. Sitten oli 20 minuuttia vielä aikaa ottaa easy, eli kun Lepistö tuli hakemaan. Ajankäytön maksimointi on tärkeää. Saattaa iisti. Mikäs teidän aamu? Tää kuulostaa aika kliseiselle nyt, mutta mä heräsin 7.45 ja kävin aamulenkille. Ja olin pakannut eilen illalla ja Sulta oli... auto oli valmiina käynnissä pihalla. Siinä kävi tänään muuten semmonen juttu tuossa aamulla, että heräsin siinä ja lähdin aamulenkille, niin ensimmäisen mikä mä näin, niin kato mun pyörä oli siinä katoksessa, mutta siitä pyörästä puuttui etuhaarukka. Se oli niinku rengas, sitten oli se runko ja sitten se roikkui se tanko siinä, mutta etuhaarukka ei ollut missään. Sitten täytyy arvostaa sitä varastoa, joka on vienyt sen koko etu. Se on käynyt kuitenkin yöllä niinku ruuvaamassa sen, se on käynyt niinku töissä siinä pyöräkatoksessa ja vienyt se etuhaarukan siitä, että ois mun puolesta voinut vaikka viedä koko pyörän mieluummin, mutta siis aplodit sille. Oli kyllä uskomattoman hieno varas, täytyy sanoa. Ei siinä jatkossa sitten apostolin kyydillä tai rullilla, ei oo pyöräilyä enää sitä maista. Tänään me ollaan menossa tekemään sitä mitä me osataan. Nimittäin Hiihtohommia olisi tänään pitkästä aikaa. Toki putkessa ei ole luonnonlunta vielä, mutta on sekin jo hyvä alku. 2,5 tuntia hietää perinteistä. Ees taas toi on tommonen 1,5 kilsan mittainen putki sitä ees takaisin. Tulee noin 2 kierroksia, jos mun laskupää pitää yhtään paikkansa. Ai. Onko lisätyötä? Just tossa katsoin eilen Vuokatti-sportin somesta, niin oli aivan just ajettu baana, joten päästään siis niinku ihan vimoisen päälle laduille. Ruvetaan hiomaan tuo potku tossa kuntoon, se on kuitenkin aina se ensimmäinen asia mikä on pielessä kun lähdetään hiihtää pitkällä suksella lumelle. Pikkasen tassua ja varmaan vähän tää vuorohiihtoharjoitusta siihen sekaan. Lähdetään kattoo mitä putkes näyttää. No, Jullelle terveisiä, täällä on taas totta kai silloin kun pitää jauhaa. On se vähän sääli kun kerrankin on näin hyvät kelit ja sitten mennään tonne sisälle, mutta ei se mitään. On se kuitenkin hieno päästä hiihtämään. Hei, sisällähän on aina hyvä keli. Siellähän ei koskaan huono. Aivan tälle putkeen Wernerin voiteluvinkki. Violetti Lister ja Superkielu. Toimii. Onko sulla pitkät kalsarit vai joku munarit vai mitä sä niinku laitat putken päälle? Pitkät kalsarit tietenkin. Tää on ensimmäinen kerta kun koko kesänä pakkasta, niin eikä sitä nyt voi millään munaspiidoilla. Se menee hetki, että tottuu tuohon, joten pistin ihan koko pitkät kerrastot. Yksi kerros vaan riittäisi kyllä tällä kertaa, mutta siinä mennään. Veikkaan, että hiki tulee sinne. Risen pitäisi toimittaa mulle noin sommat. Ei näin miestä. Mä oon yrittänyt vittuilla Ristolla, mutta se vittuilu loppuun. Alkaa siltä nenänpääkin pikkuhiljaa punottaa. Joo, antaa mukaan. Tunti vedetty. Toivottavasti kilsat ei pidä paikkaansa, kun näyttää 9 kilsaa. En tiedä, ei näillä betoniseen, siellä varmaan kyllä paljon kepsisignaaleita näin. Make, monesko treeniputkissa? Eka. Asut Vuokatissa ja et oo käynyt vielä. Juu, ekat 2,5 tuntia tälle kaudelle suksien liikuttelua. Oli kyllä mukavaa täytyy sanoa. Tulee tuolta putkesta tänne pihalle, niin tää on tropiikki.
lenkki jatkuu vielä. Meillä oli tosiaan 2,5 tuntia tuossa hiihdettiin, niin jatkellaan vielä jalkalenkkiä vähän päälle. Onks niinku pitkän lenkin päivä ja iltapäivällä sitten jotakin pikku jumppailuhommia. Ja Ensimmäistä kertaa tässäkin vlogissa menee hommat putkeen. aina tuttu ja turvallinen ja kiva aatelireiskilpailu. Päästään niinku minä ja Wernerikin niinku täydellisesti meidän mukavuusalueelle ja sitä me tehdään just sitä mitä me osataan. Eli hiihdetään nousuja ja juostaan ja kaikkea sitä. Tossa me asutaan. Jotta meidän lepopäivä ei olisi aina niin tylsä, niin päätettiin vähän tämmöistä pientä aktiviteettia. Ammutaan haulikolla kiekkoja. Makea järjesti meille tällaisen ainutlaatuisen tilaisuuden, niin mennään ehdottomasti katsoa, että tähtäimessä. Kuka on kuningas? Katoiko se ei ollut auki? Meidän pelit ja renssit ihan kunnossa. Pitää nyt harrastuksia aina laittaa. Tavarat on. Risto-Matti Hakola toimii tässä nyt ammunnan johtajana. Korkein sotilasarvoja. Siis on kersantti. Se suunnittelee meille radan tuolla. Perä, meidän asekersantti. Ei sitten osoitele. Eikö tää on just päivä niin hirvimetsällä kun... Melkoinen mylly. Tää räjähtää tästä niinku 1000 kilopondin voimalla. Aina kun ei oo tositilanne päällä, niin tää on aina auki. Eli ootte ampunut, aina avataan ja ikinä ei osoiteta tuolla piipun päällä ketään. Eli silti vaikka se on auki, niin silti se on niinku alaspäin. Eli panos tonne, yläasennossa tuli valmis, alhaalla ei lähde. Sanotaan vaikka että kiekko ja jonain hetkenä kiekko tulee ja noin. Eteen. Make ampui kyllä kovan sarjan, 5/5. Tässä niinku ihan hävettää Makeen jälkeen tulla ampumaan. Eli Make johtaa 5. Onks osunut? Arvostaa Satumäkelän nummella olympiakultaa, ei oo mikään helppo laji kyseessä. Mä ammuin ihan tuurilla ensimmäisen kiekkoon, mutta sen jälkeen niin hiljasta ollut. Ei ollut GTA:n pelaaminen turhaa, kyllä mä vielä osun sen. Vaihdettiin vähän heitetään niinku suoraan takaa tohon eteen, niin se niinku tavallaan se ei tarvii tohon niinku sivuttaa. Oi, siitä osu. Ei tarvii sivuttais liikkeeseen osuun. Finaalia mennään, peruskilpailun voittaja Markus Vuorela ja Lauri Vuorinen johtaa 5/5, eli 5 alas. Ja itse olen tuossa hyvin kyttäilyasemassa 3 kiekolla. Kiinni otettavasti 2 kiekkoa, se ei ole mikään ero. Toinen vitonen on aina paha. Late aloittaa tosi lujaa aina. Vuorossa Werner. Ja näin ja tiistit tiputti. Se on takuu varmaa työskentelyä Werneri Suhoselta. Miltä nyt suoritus tuntui? Finaali vähän suli. Hyvä sarja oli peruskilpailussa alluttiin vielä pallisyrjäs kiinni, mutta sulin ja 1 osui. Erittäin surullista. Peruskilpailun 2 aloittaa finaali. Tätti. Perä laittoi rokiksi. Se oli sellaiset lepopäivän huvit tänään. Ei mihinkään. No pesäpallossa oli aika vahva. Meikäläisellä finaalissa unelma alku 5/5 siihen heti. Ja sitten sen jälkeen järkyttävä sulaminen 0/5. Ja sen jälkeen vielä äkkikuolemassa ei osumia joten ronssia, ettei sen kirkkaampaa. Mutta mä oon sitä mieltä, että hopea aina hävittää. Mä otan mieluummin ronssin kuin hopeen tällä kertaa. Riselle toi hopeesta. Kyllä tänään täytyy sanoa, että hävitty hopea. Hei. Kyllä täytyy sanoa, että Maki oli tänään päivän paras. Kyllä siis Perä oli peruskilpailussa hyvä. Make tarjosi vehkeet, niin me annettiin Makelle voittaa. Niin, ei niin. Paha mieli tästä. Mikä on voiton salaisuus? Se on niinku yksinkertaisesti. Ampuu kiekon rikki. Täällä olisi 1 kiekko vielä. Oli kyllä paha. Se oli eka tai oikeastaan toinen nousu vaaran päälle tänä vuonna. Ensimmäinen tuli tuossa verittelyssä ja toinen kisassa ja kyllä se siltä tuntuikin, että lähdin verkun perään 15 sekkaa, sai aika paljon kiinni tuohon heti puoleen matkaan, mutta sen jälkeen niin ero pysyi samana ja täytyy sanoa, että hyytyminen tuli kyllä aika raskaasti tuohon, että Rise tuli tähän päälle kiinni ja puski tasurilla vielä ohi tosta. 14 oli loppusia, että ei nyt tietenkään mitään riemunkiljahduksia tästä nousi, mutta tästä lähdetään huomiseen mastojuoksuun. Anna tulla nyt, kerrot vaan. Ei kulkenut. Kisa-analyysi.
eka ruutistus takana. Tää on se pahin. Kyllä se pahin mulle varmasti tuntuikin. Että hirveä happomyrkytys. Vähän sama. Siis mulla tuntui tosi hyvältä tuohon alkuun, että nyt on kulkupäivä, mutta sitten puoli matkaa asti niin mä jaksoin hiihtää. Kaikki elastisuus hävisi reidestä ja loppu tultiin mitä tultiin. Onneksi tuli Rise vielä matkaa mukaan siihen nousun päälle, niin sai pienen kirjanpeisen siitä. Huomenna sitten 4,5 kilsaa maastojuoksua ja 15 kilsaa skeittiä taka-ajon loppuen Vaaran päällä. Siinä olisi huomenna 15 sekunnin päässä niin Lepistön Lauri. Erittäin vahva rullaratamiес. Ja mun on ainoa tavoite on huomenna ottaa se 15 sekuntia niin pois siitä sitä takatukkaa, kun pääsis vähän seurailemaan. Kuvaaja pysyy tiukasti edelleen peesissä ja homma toimii. Hei. Ja meillä on tosiaan täällä Miss Suomi finalistoja 2020 aluetta ja tehdään sitten Vuorinen maajoukkueen hiihtäjistä tässä nipussa ja siinä samassa nipussa oli näin, että oli myöskin Lauri Lepistö. Ja Risto-Matti Hakolalle ja Aku Nikanderilla aika Oulasaari tällä hetkellä. Aleksander Stolmeri 15.58,8 ja muistakaa hyvät naiset ja herrat, kukaan mies paitsi Iivo Niskanen ei ole aiemmin juossut tätä alle 16 ja nyt sen tekevät 16 Olli-Pekka Laitila 16.45,5, 17 Lassi Vuorinen 16.46,5, 18 Ville Vahtila 16.47,7, 19. Täytyy lähteä kämpille pyyhkiä kyyneleet. Oli aika kivinen jalka. Nyt vaan maajoukkueen juoksu näyttää. Aika hyvä. Että semmonen niinku medium. Jotkut veti ihan hyvin ja sitten jotkut Ja Rulla Hiitosesta ihan kohtalaiset. Possujuna löytyi perältä. Aika oli varmaan. Itse asiassa aika oli puoli minuuttia parempi kuin viime vuonna, niin se vähän muuttaa tilannetta, ettei se nyt ihan niin surkea ollutkaan, mutta tässä on aihio kuitenkin jatkoa eteen. Loppusija oli meikällä 12. Se on varmaan mun paras aatelireissu loppusijoitus koskaan. Mutta siinä oli kova letka tarjolla. Lepi ja Mannila Lauri lähti Örisäkkiin, mutta en saanut ja ihan järkyttävä laktaatti siinä. Sitten jäi siihen oottelemaan sitä takana tulevaa letkaa ja siinä sitten päälle asti kiritaistelua vähän. Miten perä? Miten perät? No ei siinä. Parempaa päin. Oletko 4? Taisinpa olla. Näin puoli kilometriä, että kukaan ei vetänyt kävellä. Kiitos Henkka. Mies kameran takaa koko kisojen aikana. Päivän nousia. Voi veljet. On se kova. Sitten mä tiesin, että kaikki tippuu sitä välttämättä valmiiksi. Summa summarum. Vuoden 2020 aateli on nyt taputeltu. Historian pasknaa tullut. Mitä Juuso? Ei mitään, vähän parempaa jo mitä prologi eilen. Vielä on tekemistä. Pari kuukautta kisoa. Say no more. Semmosta. Say no more. Ei muuta kuin vähän juoksee illalla. Pitkästä aikaa. Se on mukava. Viikka kokonainen päivä. Mua väsyttää ainakin ihan saakelisti tällä hetkellä. Mulla on hyvä. Mä oon virkeä. Joo. Ois 9 vetoa. 16, 13 ja onks 10? Joo. Ensi 3. Sitten palautusta. Sitten taas 3. Palautus. Ja vielä viimeiset 3. Ja koko aika lyhenee vetojen pituus. Ota kaikki mitä lähtee. Tähän tekniikkarinteeseen. Tää kun kruunataan, niin sitten onkin nää laskettelua leirin loppuun ja kotiin päin. Mä luulen, että tossa on R-Reinin kovin. Se on lepäillyt aatelireiskisat. Sillä on tuoreen näköinen jalka.
tasoa vauva on kestänyt 2 lähtöä. Viiva lähti! Mitä pommitaan? Nopealla jalalla viiva lähti! Venyty! No, Kuis Kankaanpää taisto? Tin Kankaanpään mestaruus taisi tulla. Ei oli aika tasainen. Teemu Pasanen, miltä näytti päivän tekeminen? Ei mitään. Vähän erilainen reeni, mitä ollaan totuttu tekemään, mutta ainakin tässä tuli erilaista ärsykettä ja kyllä siinä hyviä otatuksia tuli. Mitä sanoo Virtanen? No ei mitään, näillä mennään mitä on. Se oli poliittinen vastaus. Mielenkiintoinen oli Kankaanpää herruus, tai jäi ennen. Se jäi. Pitäisikö me ottaa? Pitäisikö me ottaa sinne yksi viimeinen? Herruushan meni tänään Jonille ihan ylivoimasti. Miltä näytti? Ihan hyvältähän se näytti. Aika paljon variaatiotekniikasta. Et joutunut hommiin tänään? En ainakaan vielä. Huomenna aamulla sitten. Tää selviää vasta jälkikäteen. Saatiin reeniin viimeisen pelin ammattikuvaa ja kuinka onnistui? No, saa nähdä. Ainahan se on pikkusen yllätys, että miltä se lopulta näyttää. Sanotaanko näin, että olisi se kuva ja kuvattavatkin voinut olla helpompi. Onko sulla GoPro siinä? Eli tässä on niinku kamera, mistä mä näen täältä mun laseista, että mitä toi kamera näyttää. Ja sit GoPro kuvaa sen niinku videon, että sitä otetaan sitten jälkikäsittelyyn. Ja... Toi vissi ihan kunnon mylly, kun sit kuuluu tommonen ääni. Kyllä se sanotaan, että tää 50 lentää. Ai saakin. No äskenhän mä törmäsin tonne noihin kaapeleihin. Ei se, tää kestää hyvin, mulla on toinen mikä on vähän nopeampi, mutta siinä ei kato näitä suojia, niin se ottaa sitten heti itteensä. Se tippui kerran syöttelää järveen ja tippui järveen tossa mun kotirannassa ja sit se oli... Hei, mikä tää on? Mikä peili tää on? Näetkö sen taakse? Nämä härpäkkeet. Ei kun ne on antenni. Okei, mä et se koko ajan peilissä katsot tuleeko takaa kukaan. No niin, lähtekää perin. Tänään olisi periaatteessa... Ikävä. Ei tuu, nähdään pari viikon päästä. Saa vähän hermolomaa pari viikkoa. Tällaista tällä kertaa. Hyvä settihän me saatiin taas aikaa ja itsemme väsyneen. Palataan parin viikon päästä näihin leiritunnelmiin. Muistakaa tykätä, jakaa. Tehdäänkö semmonen diili, että opetat sun mummoa ja pappaa käyttää YouTubea ja kerrot niille, kun niitä kumminkin kiinnostaa, niin se olisi meille iso palvelu. Pitäkää ittenne hengissä. Ensi kertaan. Moro!